Saunahattujen materiaalien luokituksessa henkilöautot, eli henkilöautoiksi mä luokittelen materiaalit, jotka ovat luonnonmateriaaleja hengittäviä. Mutta lämmön eristyskyky, antibakteerisuus, kosteuden liian hajun hylkimisominaisuuksia. Ei, eli tämmöinen vanhasta pyyhkeestä frotee tai uudesta frotee-kankaasta valmistettu NS-saunahattu, nimellä kutsutaan tuolla myydässä, niin ei ole saunahattu, mutta kuin nimessä. Se ottaa ehkä sen korville tulevan lämmön, mutta se ei lämpöä eristä yleensä nämä materiaalit. Et jos siinä on vähän pellavaa sekoitettu, niin ei se tuo sitä arvoa siihen. Eli tämä on niin kuin henkilöauto rallikokeessa, erikoiskokeella. Sä voit ajaa kyllä sen ympäri ja sen pätkän tai ympäri tai lähdöstä maaliin, mutta se ei tuo niitä kaikkia hyvää, mitä kunnollinen saunahattu tuo. Se vaan ottaa sen pahimman lämpöpiikin vastaan. Ja vaikka villa kastuu, niin se silti toimii semmoisena kuin se toimii. Mutta tämmöinen kun kastuu, niin ja märkä vesi johtaa lämpöä. Eli se tekee sen, menee sitten ihan päinvastoin tämä homma. Eli tämmöiset on niin kuin vaan markkinapuustia, että jostain luonnonmateriaalista, joka kylläkin hengittää, niin ei se ole kuitenkaan saunahattu. Se on henkilöauto, kun puhutaan saunahattu tai rallin menemisestä. Ja se on ihan sama. Eli hengittää, et sä kuitenkaan vaaraan riskiä joudut tämän kanssa kokemaan, koska sieltä tulee se hengittävyys, mutta ei tämä nyt sitten kuitenkaan tuo sitä kaikkea. Tällainen on henkilöauto. Saunahattu materiaali luokituksessa. Moi. Ole saunoja onnellinen, hankittelua kunnollinen. Saunahattukauppa.fi